Kalpa-ottelun lehdistötilaisuuteen. Tämä perjantaina taisto päättyy vierasjoukkue Kalpan 4-1 voittoon. Paikalla Kalpan päävalmentaja Tuomas Tuokkola ja IFK:n päävalmentaja Petri Matikainen. Aloittaa tämä lehdistötilaisuus vierasjoukkue Kalpasta, ja jos Tuomas teet oman yhteenvetosi ottelusta. No ensimmäisenä täytyy sanoa, että oli äärettömän arvokas ja hieno joukkueen voitto. Jos käy peliä läpi, niin lähdettiin ihan hyvin siihen. Siitäkin tuli äärettömän kovalla luistelulla ja vyöryttiin sitä peliä meidän maalia kohti. Ja kyllähän meille iso tekijä oli tänään Ahosen pelaaminen siellä maaliset, minkä työ Arska teki. Ja myöskin tolpat oli meidän tukena. Että toisessa erässä niin päästettiin liian helpolla hitki sinne meidän maalintekopaikoille meidän maalin eteen, että niin itse härsittiin kiekon kanssa niin omassa päässä kuin keskellä kuin hyökkäyspäässä. Pelattiin varovaista jääkiekkoa, ja varovaisella jääkiekolla on äärettömän vaikea voittaa sitä peliä, mutta saatiin mennä johtoasemassa kolmanteen erään ja sieltä kärsivällisesti parannettiin sitä omaa pelaamista ja puolustuspelaamista ja päästiin myöskin kontrolloimaan sitä kiekkoa ja peliä, ja sitten saamme se hieno iso maali siihen. Toki annettiin vielä mahdollisuus sitten 6-4 siihen, mutta kyllä mä oon äärettömän tyytyväinen sitä joukkueen sitoutumisesta ja halusta pelata ja myöskin siitä, että pystyttiin parantamaan sen pelin sisällä. Ja täytyy muistaa, että oli äärettömän kova kiekkoilta, että vastustaja oli hyvä. Ei ole oltu kertaakaan näin alakynnessä tänään tämän pelin sisällä, kun tänään oltiin. Ja kyllä iso kiitos kuuluu kyllä Arskalle siitä. Esti sen ja sitten sen koko joukkueen yrityksestä ja taistelusta. Että hieno voitto, matka jatkuu. Tuossa ottelun alussa rivit hieman harvenevat. Toivo Jokinen, mikä on meidän tilanne? No, tuli ylävartalo valmaa tuonne olkapään seudulle, että tuskin pelaa vähän aikaa. Selvä, kiitoksia. Kalpa, sitten kotijoukko IFK Petri Matikainen, miten sinä näet ilmoittamaan? No kyllähän me oltiin tuhla ja poikia tänään, se on ihan selvä. Valtava määrä maalintekopaikkoja ja sitten kääntäen toisinpäin, että maalin tekeminen tällä hetkellä meille on liian helppoa. Ja mistä ne tulee, niin yksittäisiä henkilökohtaisia kautta viisikon yhteistoimintavirheitä, joka sitten murentaa meidän pelaamista. Maltti ei kestä, maltti ei riitä pelata 60 minuuttia. Pelissä oli tänään erittäin paljon hyvää, varsinkin hyökkääminen. Me ollaan opittu jotain siitä. Ihan sinne ytimeen, kyllä me päästiinkin sinne, mutta siinä pitäisi olla vielä tylympi, ehkä YV:llä vielä tylympi, vielä nopeampaa. Mutta se tasapainon löytyminen ja hakeminen on tässä se prosessi. Mutta hyviä väläyksiä, hyviä jopa eriä tänäänkin. Ja tietenkin sitten täytyy muistaa, että jos maalivahti on noin kuuma, niin kuin tänään oli. Tosin siellä kyllä Kalpan koko joukkue puolusti sitä ydintä erittäin uhrautuvasti. Ja siellä nyt osui 2-3 ylärimaa ja tolppia ja mailoja välissä, mutta sellaista tämä on. Sinne pitää vielä tylymmin mennä, vielä enemmän. Täytyy löytyä sieltä sisältä tahtoa ja harmittaa tietenkin tällaisia pelejä antaa pois. Mutta ei tässä nyt auta muuta sanoa kuin, että oppia pitää ottaa. Että tämä kääntyy niin kuin voitolliseksi tämä kotipelaaminenkin. Ei paljon muuta. Miten Petri, tämä illan taistelussa tappio tuli, mutta varmasti lämmittää mieltä noiden niin sanottujen 3-4-ketjujen pelaaminen. Tänään miehet painavat hyvin peliä tuonne päätyyn. Joo, tänään jätkät 3-4-kenttä pelasi hyvin tänään. Pitkästä aikaa siellä oli hyvää meininkiä, uhrautuvasta meininkiä ja rohkeita peliä. Tuotti meille paljon hyviä tilanteita sinne päätyyn ja pojat pysy hyvin kiekossa. Ja samoin toi nuori 94 syntynyt Vainonen, niin erittäin hyvä tasapainoinen peli nuorelta jätkältä. Ensimmäinen peli. Iso kuin hevonen ja pystyy syöttämään. Hyvä poika. Kiitoksia Petri Matikainen IFK. Oliko kysymyksiä? Jos
Johannes Partanen Iltalehdestä. Kim Hirsovitsin tilanne kiinnostaa varmaan kaikkia. Hän ei tänäänkään ollut kokoonpanossa, niin milloin mahtaa kenties olla sitten uudestaan? Vaikea sanoa. Paras joukkue on jäällä joka päivä ja Kimi on meille tärkeä pelaaja. Ja me haluttiin katkaista se kierre, missä Kimi oli. Ja laitetaan sitä fyysisesti kuntoon ja myös muuten. Ja Kimi tulee vielä. Tulee vielä. Kysymys kuului, mikä oli Kuhdan tilanne? Kipeellä on alarajavamma. En osaa tarkemmin sanoa, että milloin tulee. Viikoista varmaan puhutaan kuitenkin. Oliko vielä? Jos ei, niin päätämme tähän. Kiitoksia.